Janne Kivilahti, hyökkääjä. Liikeen, pelin näkeminen. Sosiaalinen. Mukava, hauska. Varmaan kun Suomi-sarjassa mentiin finaaleihin ja Joensuussa oli tupa tän. Semmosta, että peli menee koko ajan eteenpäin ja tiivistetään porukkana ja voittoi tietenkin. No, se on ollut aina unelma pelata niin kuin Espoon edustuksessa, koska on niin kuin täältä kotoisin ja sitten tuli soitto ja ei ollut niin kuin vaikea miettiä, että lähdenkö mukaan vai ei. Kokonaisvaltaisemmaksi pelaajaksi pitäisi päästä. Ei mitään hirveän pitkiä, totta kai olisi hienoa, että olisi ammattia saisi hyvin rahaa tästä, mutta päivä kerrallaan mä teen duunin. Aika löysästi tykkää ottaa, että sohvalla menee jonkin verran aikaa ja kesäsi pelaa golfia ja siinä ne varmaan on. Juha Tarkkanen. Veistolalla on aika hyvät pihvit ja se on niin ison näköinen, niin sen takia mä haluaisin ne. Tervetuloa halliin, että teitä tarvitaan ja teistä saa virtaa ja toivotan teidät tervetulleeksi Sankoin joukoin.